Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjens, morjens. Juuri. Konnettota chattiin. Noni. Jos joku kirjoitteli aiemmin jotain, niin mä en välttämättä nähnyt noita. Joo, iltaa kaikille vaan. Mites ihmisillä on tiistai mennyt? Mä pistän tämän saman tien pyörimään, turha tässä odotellaan. Aloitellaan Euronkutilla ja nostetaan sitä pikkuhiljaa striimin edetessä. Rauhallista tiistainviettoa. No, kohta on vappu. Jos haluaa riehua, niin sitten onnistuu. Purusaika. Jännä tämän kierrätyksen kohtana. Jos saisi muutama satku edes ulos, niin olisin kyllä nyt tyytyväinen. Toki vielä parempi, jos me saatais vaan saldoa nostettua. Muro vaan jurkustu. Ei muka mitään tommosille mekaneissa. Go. Bonansa bonus tähän kohta. Poro poro. Sieltä meni kiitos. Joo, mä kerättelin sitä eilen aika kiukulla siinä loppustriimissä. Jack and the Beanstalk pelasti sen talletuksen aika tehokkaasti. Siitä tulee koostetta kyllä loppuviikko. Mä nyt talottelen näin hitaasti tänä euron panoksella, mutta saattaa olla, että nousee. Jos tuntuu siltä, että joku peli ei maksa mitään, niin aina voi vaihtaa. Voi vähän niinku tiedustella tälle. Joo, kyllä mulla nyt ainakin hiukan tämmönen optimistinen olo on, että toivottavasti tulee jotain. Jos nyt muutama kisattu. Ko. Nyt. Moro Juuso. Kymppi eteen.
Muutama bonsu kun pamahtaa, niin kyllä se siinä. Gemiksi on vähän tylsä pelata pitkään mun mielestä. Vähän kyllästynyt siinä. Kyllä voi heittää järjestyksiä, mutta en mä lupaa toteuttaa niitä kaikkea. Aina saa ehdottaa esiintiä. Ei oo jukeboksia ne. Megavesit on kyllä yleensä hyvin kierrättänyt. Siltä on Juisellekin. Ja Pasille. Yksä meiniäks. Siihen saattaa jopa innostua. Se on hauska peli. Se on kyllä pitkä aika, kun on saanut bonsu siitä, mutta nyt on kyllä varaa yrittää. Vessakoira, moro. Mä en nyt ollut tällä rauhallisesti. Jos mä rupean pelaamaan vitosen panoksella heti alkuun, niin sen käy silleen, että mä kierrätän koko setin 10 minuutissa ja sitten pitää keksi loppustelin ja kaikki bonusosta ja sitten mä hassaan kaikki rahani. Ice Wolf. Jamming Jazz. Aika semmosia volatiileja pelejä enemmän. Tää osku. Klipsutellaan heti. Sitä vaikka tuonne 150 parilla on. Ihmiset haluaa Ice Wolfia. Sekin on riskipeli. Sieltä. Ei ole listautunut. Millionaire. Siinä on monta A-kirjaa. Mikäs siellä? 56 sekuntia. No täällä tuli ihan hyvä natsa. Jatkuva. Tämmösen kun tulisi bonuksesta. 69,90. No. Route 7. Firetrocker. Legacy of D. Mä tsekkailen hiukan niitä uusia pelejä tossa varmaan niinku alkuun. Ja siihen Luxamaniaksen varmaan lähden. Ritskillä pelata ei oo. Ja moro viivi vaan minnekin. Ritskaa peliä touhuun. Blazing Bull. Sitä mä taisin pari kertaa koittaakin. Mä koitan pari niitä uusia pelejä ja sitten tulee Lucha. Mennään niillä seuraavaksi. Ysi alku. Saldo on suuri kuin eilen pamahti. Jack and the Beanstalkista lopuksi comebackitti. Pääsi bonaari 5€. Juu, se oli kyllä aika tommonen niinku hermoja kiristävä finaali siinä. Se oli kyllä mun mielestä paras striimi tällä vuodella, mitä on. Joo, se alkoi näyttää tosi huonolta. Ei siinä monta kymppiä ollut jäljellä. Ja se meni monesti lähelle nollaa ennen sitä. Siitä tulee koosta vielä YouTuben puolella. Sitten tuli vielä se grilli-hitti siitä Sizzling Spinistä. Se oli kans komia. Moro vaan viivillekin. Thank you.
katsotaan sieltä junasta tänne. Sillä ei sieltä tipu mitään. Täällä on varmaan Lucia seuraavassa. Kiitä. Se vähän on pitänyt saldoa näppärästi. Mainiota kierrättänyt. Kiitos Bonanza. Plus miinus nolla on just mitä haetaan tällä hetkellä. Toisen valitsee viereen. Bumbeen! Se on kaiken näköistä pikkusälää, mutta ei mikään konne. Gonzokin vähän lakaile. Ei Gonzo kuin Bonanza. Mennään ne sekaisin. Aina kun meidän hakee Bonanza, niin aluksi voi hakee Gonzo. Varmaan liikaa kaljaa nuorena. Ei toimi aivot enää. Tää liian vähän, niin sekin voi olla. Multa ei kannata kysyä. Tuu enää hitteen. Taisi laiskistu Bonanza. Scammi Bonanza. Rick and Morty. Sitä tuli viimeksi vitonen Bonanzasta. Se oli aika scammi fiilis. Suunnilleen saman tilanteeseen, mistä lähettiinkin Bonanza, eli toimi kierrätyksen. Lucha Maniacs. En kyllä muista, milloin viimeksi on Bonzu tässä, mutta jos tää olisi se maaginen päivä viime. Tuodatte kahvia Kinderpiirakkaan. Se on Kinderpiirakastakin semmosia ylläreitä. Sieltä tulee joku muovinen lelu. Lataaks tää? Yggdrasil. Kahvi unohtu keittää. Golden Pet. 2 viikkoa varmaan jäävät. Jos tää nyt lagaa tälleen, niin ei mä kyllä kauan pelaa. Annihilatori mä en varmaan pysty, kun se, mä lataan ne nyt tubeen, niin sen tulee copyrightit. Mä en varmaan paljon luchailla siltä. No koetaan. Ja kaikki spinnit tommosin. Jos se nyt hiukan nopeutu. Bonzu.
striimiä saunassa. Siihen vaatii kyllä jonkinnäköisen erikoisen. Niin... Sähkölaitteet ja sauna voi olla vähän hazardi. Beetlejuice. En ole saanut siinä bonaria vieläkään. Sen mä haluaisin vielä nähdä. Koppismehu. Kovat on tiisaukset kyllä. Olen koittanut Wild Hatterin, mutta en mä sinun sano vielä mitään hittiä kyllä. Annapas bonsun viimein. No nyt se ainakin uhkailee. Jaa. Tää näyttää siltä, että sinne mahtuisi bonsukin. No. Pinkki oli oikea vastaus. Kolmella kehällä saa varman bonari. Kahdella saa chanssi. No nyt se on vihreä. Taas sama. Ärsyttävää. Jopa se on röllipeli. Tuossa kunnon bonarissa kyllä hyvä potentiaali. Se on vähän niinku toi... Mikä se... Wild Heist. Siinäkin tuli pari kertaa aika nätit hitit. Tästä toi Golden Fist tankki. No se pikkuhititkin on ihan hyviä näin kierrättäessä esiin. Vähän turhan paljon dead spinnia kyllä tällä hetkellä. Ei montaa sataa viittis hassata. Varsinkin kun pelaa Golden Petillä, niin toivois, että saisi yhden bonari ainakin. No se Beetlejuice on semmonen suht Harry Burton -leffa. En oikeastaan muista juonta juurikaan, mutta mä vaan muistan niitä hahmoja, mitä siinä kaikki on. Niin paljon aikaa kuin näin se. No nyt se on viime vihreä. Nyt se oli sininen, mutta se on jälleen kerran huono ja mahdollinen. Kauanko sitä meinaa tiisata mun? Ui, bonus! No niin, tulihan se. Piti vaan luottaa vihreä sen kaverin. Sitten on hyvä. Saatiin ekstra toiminta kuin Golden Betti. Katsotaas nyt introkin pitkästä aikaa. Kyllä se tekee mieli rullakepsu itselläkin. Jees, millaista korttia pistetään? Nelonen. Stacked. Okei, se on hyvä. 4-3-2. No ei oikein synergisen. Okei. Se on eri painia kuin toinen, se on vähän huono. Wildi voisi olla hyvä, tai Sticky Wildi. Tag team. Toi voi olla hyvä tossa tagin kanssa. Nois. Nää synergisoi. Sitten toi tag tiimi vielä, niin saadaan vihreä ja ton samaksi.
Brandon Wiles. No ne on ihan hyvän näköiset. Potentiaali ainakin. Sulakaa yhteen vaan, kiitos. Joku olisi mennyt toi kerroin näihin mieluummin, jos on parempi. Jees, katsotaas. Ui, sieltä tulee rakkautta. Hyvinhän se lähti. No niin, retrikkei. Vähän heikosti ehti vaelti tällä kertaa. Nyt oli kämmi. Sinne vaeli keskelle. Ei, puti. Voihan myöhnää. Nyt kyllä hän rupesi ölläämään. No nyt. Ui, ja sinne meni päätiin. Hienoa. Noni. Kaesti osui hyvin. Jopa jeps. Paljon sulla oli yhteensä? 144 €. Noni. Sehän nostettiin. Saldo on parempi kuin kierrätyksen lähdettäessä. Sitten nyt jotain uutta, mitä mä lupasin. Riches of Babylon. The World. Haluaisin koittaa tätä, se näyttää mielenkiintoiselta. Hiukan tsekkailin näitä etupeltoon. Tämä ainakin näytti grafiikolta aika jännältä. Katsotaan, onko tämä hyvä peli. Nousee. Tarvii 5 tuommoista, niin se on bonus. Okay. Kolmeakin varmaan hyvä. Mites nää aukeilee? Niin ne pitää kaikki avata tommosella kortilla. Okei. Okay. Nyt on kyllä paljon huudeltu Beetlejuicea, mutta mulla on vähän huonot kokemukset siitä. Voisin mä tietty testata nyt, kun on paljon rahaa. Se saattaisi olla ihan hyvä kierrätykseen, kun siinä tulee niitä pikkuhittejä koko ajan. Mä en tiedä, miten tää toimii. En ole koskaan koittanut. Vähän tuntuu tuo bonus haastavalta, jos tarvii kaikki lukot auki. Niin mä ainakin ymmärsin, että noi kaikki pitäisi saada avattu. Mä en tiedä, saattaisi jotenkin re-triggereitä, jos saa useamman. Voi olla, että jos niitä saa useamman, niin sitten se antaa re-triggerin. Ja sitten voi koittaa saada loput. Toi avaa noit lukkoja. Okei, se antaa rispinit, jos saa 2. Okei. No se helpottaa heti. Please. Ei löytynyt. Jos ne kerralla pitäisi saada, niin olisi toi ihan mahdollista. Neon Rush testi. Tämä kyllä syö aika pahasti. No sieltä tuli 3 heti. Anna nyt. Yksi kortti sinne. Kyllä sinne nyt löytyy. Ui ja sieltä, no niin. Nyt nähdään bonsu. Nyt nähdään, onks hyvä. Murtaudut holviin. Bonus alkaa 10 vapaapelillä ja 3x panoskertoimella. Bonuksen aikana voi saada lisää rajattomasti kertoimia kierroksia. Okei. Katsotaas. Se on niinku vaelli tossa. Ja siellä on nyt symboleita noissa. Okei. 30 heti.
ei kyllä tullut kertoa mitään mitta. Siinä on vaeltu. Aasi. No. 202 euroa tommosesta. Okei. Okay. Mä luulin, että se oli joku niin muutama euro, ja sit mä vaan skippasin, että se oli jumbo 100. Mikä tää? Ihan rupee kierrokset loppu. Ei tullut mitään ylimääräisiä kertoa mitään niitä kiekkoja. Kyllä se melkein 100x oli. Nyt rupeaa näyttää sieltä, että kierrätys saattaa mennäkin läpi aika hyvin tänään. Kyllä, kyllä. Mitäs sitten? Tuo Beetlejuice nyt on kaikki huudellut. Koitetaan sitäkin nyt vielä. Joo, tilanne on varsin hyvä. Pitää varmaan refresata tää Ritskin mittari. Hetkinen vaan. Se näyttää väärä määrä rahaa, niin mä en halua missata, jos mä pääsen kierrätyksen läpi. 1470 tällä hetkellä. Wild Heistia. Hmm. Sekin on ihan hauska. En vielä mene lupaamaan. Icarus Wild. Kaiken näköistä. Kokeillaan tätä hetkiä, mä mietin sitä samalla. Mihin sitä innostus tänään? Aika hyvältä näyttää tuo bonuskierrätys kyllä. Jos ei nyt mene suoraan pelkkää deadspinia loppuun, niin kyllä se jotain tulee ulos. Dua 2.18 euroa panoksella. Meinaanko sitten jo vähän riski? Sitten kun sieltä saa se wildline bonukset sillä panoksella, niin risk menee konkurssi saman. Betelgeuse. Eikö se ollut joku tähti? Betelgeuse. Vai muistaanko mä ihan väärin? Se lähti puoli ruutua eikä sillä kuin euro irtoa. Nyt on kyllä megaveissä. Ei löytynyt mitään. Sitä on niin paljon aikaa, kun mä näin tämän. Kyllä mä sit tykkäsin pienempänä, mutta en kyllä muista juuri juonesta mitään. Tämä on kyllä muutenkin vissiin sen verran psykedeellinen, että on vaikea hahmottaa. Joo, musta tuntuu kans, että tää on varmaan ihan okei kierrättämisen just. Arvelisin samaa. Vielä metsästää bonaari samalla. Jos nyt sais kerrankin ulos jo. Viime viikolla tuli pieni kotiutus, mutta jos nyt sais vähän ison. Meni päätön. Kiitos. Musiikki on ainakin ihan aluakkaan. Lempihahmo muumeissa. Jaa. Pahan pistit. Kaikki varmaan tykkää nuuskamuikkusesta. Paisuli on kans aika jees. No vähän vapaamielisemmät kaverit sen. Tai sit se majakan vartija sitä kummitusjaksosta, se on kans mahtavaa.
Siinä on varmaan top 3. Siinä on niin paljon hyviä hahmoja, se on vaikea sanoa. Mummipappa on kans kauhean alfa kyllä. Se rakensi pyöreän talon, missä jokaisessa huoneessa on kulmat. Koita tää peräs. Pyörittää muumitalo taloutta yksinä eikä kukaan käy töissäkään. Suht hurja kaveri. Se on noin Betelgeuse-symbolit vissiin. Onko se 3 vai 4, mitä piti sanoa? Ikinä muista näissä Megavesperissä, kuinka paljon nyt tarvitaan. Mistä on osunut? Tänään vai? Tässä saldossa. En tiedä, löytyykö tätä Netflixistä. Saattaa olla vähän liian vanha siinä. Se oli tuossa äsken, mikä sen pelin nimi oli? Se oli se ihme varastelupeli. Sluxamaniacsista tuli kans bonus. Tosi hyvin mennyt tänään pelit. Siinä on taas 2 skatteria, mutta ei riitä. En oo uusia muumeja nähnyt kyllä. Pitäisköhän? Ei mitään. Ota vaan Marisa rennosti. Tää on varmaan ihan sopiva kamara auhoittamista varten. Se varmaan tuli tämän pelin iso hitti, mitä mä oon saanut 14 tekeen. Mä en usko, että tästä voi saada isoja osumia ilman, että pääsee bonsuun. Seitsemäksi on isoin, mitä on tullut peruspelistä. Mutta en kyllä jatkuvasti heittänyt tätä pikkuhitteen. Tuntuu aika hyvältä kierrättää tällä. Haluaisin metsästä ton bonsumaan. Jos se joku päivä irtois. Rouva tänne. Saaret niinku muumit ja hopeanuolet ja tämmösen, niin menee aika vahvasti tuolla nostalgian painolla. Varmaan itteenikin häiritsisi, että oli ihan erilainen. Joo, kyllä on yleensä noin megavesteitä enemmän noita deadspinneja. Mä vähän sinne veikkaan, että toi bonari ei oo ihan yhtä potentiaalinen, mitä noissa muissa. Varovainen arvio siitä. No nyt on lähellä. Ottoi bonus jo. Mä tarvitsen niitä 4. Se on bonus. Tulihan se sieltä. It's showtime. Mikä ihme toimaantaa. Mä tykkään vanhoista Simpsonista. Mä niistä uusista kaasti välillä. Sieltä tuli heti kerrointa. Ainakin heitti aluksi kertoimeen, että se on ihan hyvä merkki. Lakaa kyllä peli, mutta ei se haittaa. Heitti 5x heti alkuun. Siellä on Wildio ottamassa ja Betelgeuse. Oi, oi, tää voi olla hyvä. 63€. Sitten retriggeri, kiitos. Ei antanut retriggeri.
Jos noin multiplayerit tulee alkuun, niin kyllä tässä potentiaali osuuksia tätä koot menee ainakin. Kyllähän tää jo maksu. Jos nyt tulee pelkkää D-spinia tästä eteenpäin, niin vähän tylsää, mutta ei näin. No. Täällä just pikkuhiljaa kasvattaa noita kerroita isommaksi ja isommaksi. Siellä on aat odottamassa. Kiitos. Siellä on koot ja sitten toi keltainen jääpää tonne keskellä. Niin. Siihenkö loppu? Jep. Siellä on vaellit. Ja sieltä tulee noin keltaiset jäbät. Saldo nousee, saldo nousee. Se loppu siihen. Sitten vaan joku ihan hullu. Joo, ei mitään valittamista. Tää oli kyllä aika reipas päivä ja eilenkin meni hyvin. Kolmekymppiä siitä. 300 euroa jo. 150 tähän mennessä. Ei. Heitä nyt loppuja kuinka. Ei se ole aika huono megavessa, mutta siellä on vaihelti. Tuut päätyy. Siihen päätyy. Jees. Ei mitään valittamista. Tämä on kiva pikku 344. Katsotaan nyt hetki voittomittari. Se on varma kotitus jo. Se on varma. Epi. Uein. Ei mitään. Semmonen Beatles-bonus. Kyllä, kyllä. Mä tässä refressaan nyt ton määrän tuon mittarin. Edelleen bonusraha. Kyllä sieltä joku näsat, kun on väkisin tulossa, vaikka kaikki seuraavat spinnit olisi pelkkää dead-spinniä, niin se on silti kotiutus. Juuri se just, että se kerroin oli niin hyvä, että ei tarvinnutkaan ihmeellisiin. Mitäs täältä löytyisi? Eli muita hauskoja, uusia. Ring of Odin on ollut vähän rölli kyllä. Mä olin hiukan pettynyt siihen sen suoriutumiseen. Se on muuten hauska peli. Einstein. Blazing Bull. Koetaan sitä uudestaan. Wild Falls, Neonras, Zeus, Lightning. Kyllä se menee väkisin läpi, kun mulla on isompi saldo kuin mitä tuo alkukierrätys oli. Tai no, ei ihan, mutta melkein. Ja kyllä tässä nyt on tullut kierrätettyäkin jonkin verran. Jos ei ihan armottoman huono tuuri käy, niin kyllä tässä pitäisi jokunen satko tulla. Ja hyvällä tuulilla tulee enemmän. Blazing Bull. Leimuava pulla. 1200 euroa deadspinne. Luultavasti. Tässä lähtee. En mä pelaa muuten kallopeliä, se on sellainen perinteinen kierrätyspeli. Herpä sinne nyt kolikko. Jos on nyt yksi kolikko löytyy. Ei sinne suti. Niin tää oli tää, tää on ihan samalla niinku toi Pink Elefantissa bonus. Viimeksi oli aika rölli se bonari. Jos se on helppo saada ehkä. Ainakin noita joka rullalla. No sinne suti jo toisen kerran samalla lailla. No tämmönen Big Pot Groovy veroinen tiisaaja kyllä. Dome of Madness. Ei välttämättä enää. Sitä on nähty niin paljon. $300.
Montako kertaa tää mennään tiisata? Sen gorilla-pelissä symbolit muuttunut samoiksi. Muistaanko mä nyt ihan väärin? Mä oon saattanut sekoittaa ne mielessä. Well, chase. Ei välttämättä enää. Mä teen varmaan seuraavaksi Esquilittu Explosivo. Vähän laulattaa pääkallon. Niitä kyllä tarjoaa oikein mitään. Pelkkää deadspinia. Tuli jotain. Pienet tiisailut ollu. Ei mitään pahempi. Ne 5 kertaa putkeen vaan. Ei kyllä kohta vaihtu. Rahat takaisin. Sieltä tuli Nalle. Siinä on kultainen kolikko. Ei jatkunut mihinkään. Taas 2 katteria. Eikö kohta mene hermo? Tuossa lisääntyy kierroksen ponarissa. Okei. Okay. Tuolla on tuo näkyykin. Taas vähän niinku grindauspeli. En tiedä. Tykkäänkö ajatuksesta? Välttämättä oikein innostu tähän. Syö liian nopeasti. Enkä mä jaksa screenata. Joo, ei viite polttaa rahaa, jos se rupee imemään tuommoista tahtia. Kyllä, kyllä. Sulta on 3 euron paukku. Oranssia tokalla. Tää on aina yhtä lepposa. Aika harvoin syö sukkana. Äänet ahdistava. No ei tässä sanois. Aika lupsakat mun mielestä. Tonne. Penkkiä. Just näin. Sitten Wildia, kiitos. Tääkin toimii. Tonne sinistä. Wildia. Oh. Sieltä on suvennut tulemaan. Ice Wolf on varmaan lemppari. Bloodsuckers. Sitä ei varmaan voi käyttää kierrätyksessä. Tää on ollut aina kierrättelyklassikkopeli. Tekilat loppu ja alkukin. Kaamottava tilanne. Tonne oranssi. Tääkin toimii. Tonne oranssi. Kyllä sit kun pääsee noihin isoihin kiertoihin, niin kyllä se voi tykittää aika isoin. Kyllä tässä potentiaalia on, mutta vaatii vähän semmoista niinku wildikasa käytännössä. Ei juuri wildeja näkynyt tänne. On mullekin noita isompi. Muutama 100 hittejä tästä tullut.
yleensä ainakin pitää saldoa. Siksi tämä toimii kierrätyksessä. Sitten kylläkin osaa heittää näitä deadspin läjiä välillä. Porasin tonne. No tääkin toimii. Hullut vaili, mutta ei tullut mitään hittejä. Se pitäisi saada tulla samaan aikaan silleen, että ensin saa monta hittiä ja sit rupes tulee vaileen. Napoleon tai Tahiti Gold. Tahiti Gold on kyllä vähän sinun taipumus heittää sitä deadspinia niin pahasti. Se ei oikein toimi kierrätyksessä mun mielestä. Iltaa vaan hämpylläkin. No tää ykköstä mä oon pelannutkin paljon enemmän. Nyt tää on kyllä aika huonolla päällä. Liikaa deadspinniä. Aijaa! Poras. Just näin. Pinkkiä tonne. No ei pakko. Wild North. No sitä ei kyllä pitkään aika tullut pelattu. Rise ei oo tänään. En mä välttis tänään ota Rise. Se on niin yleinen. Pinkki johonkin. Joo, siis menee plus miinus nollaan, niin se on pelkkää voittoa tällä hetkellä. Seven's High. En edes muista, millainen peli toi on. Heitäpä sinne pari linjaakin sinne. Ei voi tulla mitään, jos ei saa Wildin. Päärästävää, kun se heittää deadspin, niin on ne Wildien kanssa. Se menee pinkkiä aika paljon. Sillä on varmat siniset. Joo, eilen tuli Jack and the Beanstalkissa aika siisti bonus. Kannattaa käydä katsoa tubessa, jos ei ole nähnyt. Mä tein sitä kyllä ihan koostenkin. Se on siinä koko versiossa kyllä näkyy. Ei tämä nyt oikein skulaa tää eksplosiivo. Tylyttää. Ei kyllä ole pakko vaihtaa, tää on jotenkin tosi huonolla tulolla. Jaa, villit kortit. Siis kyllä Sticky Bandits. Kokeillaan tätä. TNT Tumble. Siinä kun saisi tuplaporan. Wild Northia. No siihen mä voisin innostua kyllä. Jos tässä saisi bonuksen 3 euroa, niin voi tulla aika hyvät. Tää on kyllä tosi riippuvainen just tosta peaturasta. Aina tykännyt tästä, mutta tää on tosi riskipeli. Tupla tai kuitti henkinen. Pelataan hetki. Tää on ollut niin monta kertaa syöppäputkeen viime aikoina, että ehkä se tilanne muuttuu viimein. Bonus tuplavaille tohon. Joo, tässä ei ole mitään kompromisseja. Vaihdit kyllä aika häviksensä.
Annapas yksi. Please. Please. Ei löytynyt yhtä kuppasta vaihdia sinne. Siellä oli vaeldi, mutta ei ollut bonusta. Tää on tonne. Tonni 450. Vaikka tulisi bonusta, että jos saa kaksi wildia vierekkäin, niin se kyllä maksaa. Kyllä nämä wildit on kyllä aika harvinaisia tällä hetkellä ainakin. Kuiva meno. En mä usko, että siellä enää niin hirvittävästi kierrätettävä on. Mut se oli alussa toi 1700, lukee siinä alla. Ja rupes tulla pelkkää deadspinia kaikista peleistä. Mukaan lukee luurankopelistä. Siellä oli bonuspaili. Ei kyllä näy vailleja missä. Missä ne Sticky Banditsit nyt sit on. No, tää on hyvä riski tässä pelissä. No, otin riskin ja hävisin. Sinne suli. Wild Nortti. No, Opal Fruits on kyllä tosi lähellä kans tota, että se on kans yleensä ei anna mitään, mutta sit kun se maksaa häntä ykin. Rocketman, mä en edes muista onks täältä. Niin mun piti IOlla katsoa se. Mikä toi oli toi Thunderstruck 2? Onks tätä? Devil's Lumberista mä en oo ikinä sanonut mitään. Se on ollut aina ihan puhdasta bonusten metsästelyä. Nopein bonsu. Toivottavasti toi on joku vähän järkevämpi. Susi. Äy, sanon susi. Mitäs sudet meinaa? Sinnekö heitä vai? Nolla X-bonus. Perinteis Wild Nortti. Karhus, mä itse sanon parhaan hitin tässä. Joo, kyllä siinä on aika iso nolla potentiaali. No niin, koetaan suvesta. Book of Dead. Ei välttis. Nalle. No niin. Sitten jännäämä. Tuleeko osuma? 2-0 X-bonusta putkeen. Perinteinen. Raapas 15 X sinne. Sitten vaeldia, kiitos. Kyllä, toinen vaeldi tohon. Siellä on Nalle ja Pöllö. Pöllö, onko se osuma? En tiedä. Nollat. 2-0 X-bonusta putkeen. Ilves, se on hyvä.
Bonassalla me aloitettiinkin. Se on niinku triplan ollat. No, me pyöritetään nyt hetki. Se kuuluu vaan tän pelin luontoon. Tässä on paljon bonare, no yleensä tän olli. Ninja Vase, se oli kyllä hauska. Tuolla mä voisin lähteäkin. Se heitti koko ajan näitä pikkuhittejä kanssa. Siinä karhussa on varmaan paras potentiaali tässä. Jos siinä sattuu saamaan joku hyvä linjaosuma, niin... Tai edä. Nyt lakkas bonukset tulemasta kokonaan. Tiis tiis. Luultavasti ei anna sitä kolmatta bonaria. Se perhe on hyvä jo. Siinäkin voi kosahtaa. Rosvosektori. Eikö se ollut se raaputusarpahommeli? Ei enää anna bonuksia. Kaikki pelit pisti rahaa hanat kiinni samaan aikaan. Ihan sama mitä pelaa. Sieltä tuli jotain. Olisiko nyt viime? Ei. Kolmeaks kolme ruutu, okei. Okay. No niin, nyt on se kolmas bonari. Kolmas kerta todesena. Katsotaas. Saadaan kolmas nollaaks. Nalle, eli nollaaks. No niin, sieltä se tuli. Yksi huijauspyörä. Kaksi kertaa, ei varmaan anna mitään. 25. Wildline tohon. No nyt on niinkin kertoimet kohdillaan. Sitten on priima alussa. Pistäpä wildi tohon. Pöllö. Siihen kautta. Nollat. 3-0 X-bonusta. Kiitos. Hyvin meni. Sattu sielu. Mitä se tästä pelaisi? Sillä olisi Tiger's Glory. Sitä voisi koittaa. Ei välttämis Big Bad Wolfia kyllä tänään. Oli tuo vähemmänne sielua syövä bonus kyllä. 4 euroa aika paljon. Kokeillaan täällä parille eurolla alku. Vähän millä tuulella tää on. En tiedä wagerin määrä tällä hetkellä. En mä usko, että se niin hirveästi enää on. Niin, joo.
pitää tarkistaa tuo Thunderin, mä pistän sen tuohon muistutukseksi. Ja nyt on kyllä pari sataa syöty aika nopeasti. Mutta ei tilanne vielä huono kyllä. Ollaan edelleen voitolla. Tällä niin kuin striimi alkuun nähden. Se on taas kaksi bonusta. Tässä on kanssa aika hyvin hittejä nähty kyllä. Kyllä mä kohta sitä panosta varmaan nostankin. Sitten en nosta äsken. Tää 4 euroa. Olisiko se kohtalokas summa? Neljä euron bonus tässä voi olla aika hullu. Joo, Tinker voitti Chilikisan täällä. Tai sehän, Tinker hävisi Chilikisan, mutta voitti tästä tonnin. Niin se meni. Gladiaattoripeli, eikö niitä aika paljon? Ei ihan yhtä suosittu kuin Egypti, mutta kyllä näitäkin on. En mä tiedä. Tarvitsi sitä tarkastaa, kyllä se tuolla se näkyy tuolla sivussa, kun se on läpi. Syömään vaan. No, vedetään 1200. Pelkkää deadspinni. Murheellista. Joo, on kyllä monta sataa mennyt. Aika sukkana sisään. Alkustriimissä tuli hyvin rahaa, mutta nyt se vaihtui pelkkää deadspinnailu ihan sama mikä peli valmistaa. Ja se saittaa, jos sieltä tulee suunnilleen niin saman verran takaisin, mutta sitten kun rupeaa tulemaan monta sataa niin kuin ihan sukkana, niin rupeaa vähän huolestuttaa. Sitä kyllä edes tiisaa tuota bonusta. Vitosella kolme. Ei tässä ole vitosen panostamis. Joo, ne veti vivusta. Rahana täysin kiinni. Nehän ole maksanut mitään. Hyi hyi. Monta sataa suli aika silmissä. No, toivotaan, että jää muutama sata käteen. En tiedä, ennustanko jamming chargein tänne. Naruto-peli pyörimä. €300 musta vyö ninjutsus. Kuulostaa hyvää. Se oli nopea. Okei, ei mitään. Sieltä tuli 5 kiekkaa tosta. No, tää oli hyvä. Sitten toivotaan, että se nyt niin jäälee sinne kunnon vaellinen. Se ei kauhean lujaa mennyt. No, tällä nyt on pettymys. Sinne viereen toinen. Oho. Annapa joku järkevä symboli tällä kertaa.
Se meni 2x. Ei ollut 0x tällä kertaa. No, 36 sekä. Ei tämä vielä tajun päällä jäätä, mutta homma jatkuu. Sinne tuli keihään kärkiellä, mitä nyt on. Ei tässä ninjaluota sinne nyt taas. Tää jees. Läin, 32 sekä. Hyvä. Vielä riittää kiekkaa. Toi on vähän heikko. Vähän on hankala saada tonne asti. Jos siihen saa ton ninja, ei se kyllä auta enää. Nää menee hukkaan joka tapauksessa. Tuli sieltä jotain. Aika villi peli kyllä noiden Feltureiden kanssa. Tuolta toi shuriken. Anna nyt shurikeni. No ei, ei, ei. Ikinen aasin. No jossakin maksaa 40. Kyllä mä turtteleista tykkään. Mitäs meinaat? Ot. Tää oli vähän randomi. Ja se tulee lisää kiekkoja. Jaa. Toi onkin siisti. Tonne vaan toinen. Tonne mahtui joku. Just näin ja sitten toi kaveri. Mikä toi? Bruce Lee. Kepakko. Nunchaku. No se menee kuitenkin 2x. No tässä oikeesti ihan hyvä peli. Sitäs vaellee koko pituudelta. Yltääk vaellii jotain. Saa nähdä. Jos tulee toi ninja tähti, niin Johan maksaa. Eikö toi ninja merkki? Ei ikinä tuu oikeeta tuon portti. Oliko tässä aika armollisia noin linjat? Juu, eka kiekkä. Sieltä tuli varma. Kiitos. Ei se kauheasti maksa. Nois. Palaudas vielä porttia tuonne. Nyt loppu niin jäällut vai? Ei loppunut. Narutulla riittää vielä taikoja. Tuo on hyvä tuohon alkuun. Ei kyllä mitään hyviä jatkoja. Lisäkiekkoja vaan. Oi! Sitten vaan noita änniä tuonne. Please. Yes. No sinne tuli noin ainakin. Ja 3x. No 40 sitä. Olis mennyt päätyyn, niin Johan Spilla tullut. €274. No se korjasi tilannetta aika kivasti taas. 300 € ja musta vyö. No niin, musta vyö vielä puuttuu. Ei valittamista. Tämä rupeaa näyttää siltä, että tässä vähän tämmönen iso koko kotiutus tulisi. Sieltä löytyy ennen alkunkin. Hieno. Mikä se semmonen peli, mitä uskaltaisi pelata isolla panoksella hetken? Jos riskeerää sitä Ice Wolfia, kokeillaan saada siitä kolmas jättiosuma. Ice Wolf. Ice Wolves. Risemään välttistä nää. Sitä on tullut pelattu tässä niin paljon. Neljääkin Ice Wolfia.
Jännitys tiivistyy. Joo, tää on niin riskipeli kyllä. Joku tulee pelkkää deadspinia tästä, se heittää joku ihan hillittömän. Nyt näyttää kyllä olevan se ensimmäinen. Sizzling spins. Kyllä se löytyy, mutta en mä välttäisi tänään. Siitä tuli aika hyvä hitti viimeksi. Pelkkää deadspinia. Jep. Feast or Famine on tänään Famin. Ei niinku tuu osuma. Aivan armoton. Nyt tuli aata. Sudet osu. Jatkuisko vielä? Kuut jatku. Ei oo osumi. Kotkat tuli hyvä. Ja siellä on kakseks. No hyvä. Jatku. Ja toinen kaksaksa. No nyt on kertoimme. Jos jatkuu hitin, niin tää voi maksaa. No siihen loppu. Niin. Ei kannata heti luovuttaa. Ja toi tonnin edestään nyt vaikka rajaksi. Jos tää peli lähtee käsistä, niin tästä tosissaan lähtee käsistä. Että tämän potentiaali on aivan loputon. Tonne viisketääks se susilauma, niin... Joo, nyt ei oo hätää, vaikka meniskin muutama deadspin. Se tuli respinni. Toi ei kyllä auta tuolla mitään. Se tarvinnut alkuunsa. Joo, ei näytä siltä, että... Susipeli olisi tänään semmoisella tuulella, että rikastuttaisi tästä. Varsittain, missä ei ole vitosen pettiä. Se löytyy kuitenkin. Siellä on taas kaksiaksi odottamassa. Riittäisikö tuuri? Väärinpäin meni kuut ja aat. Plötsch. Se ei ollut päivän peli. Mitäs koeta Game Rocksi saman logiikan? Jos sä sen 4x4 golemi isommalla panoksella. Pienet riskeeraukset tähän kohtaan. Paljon siellä on muuten Twitchissä porukka. Näin niinku mielenkiintoista. Sinne hän on löytänyt porukkaa paikalle. Ihmisiä kiinnostaa kierrätyksen kohtalo. Hieno homma. Siinä on vihreä. Siinä on aika monta mahista. Tuo on kyllä niin myyttinen. Syötään ihan mikroskooppisen pieni mahdollisuus saada toi. Sitten vihreä johonkin näistä kolmesta.
ei onnistunut mikään noista. Purppura tonne. Ei tarvita saada edes kyllä toi 2x2 kolemia. Vihreä toimii taas. Ei. Ei vaikka sä aina löytää sen yhden symbolin, mikä ei toimi. Noniin. Tuli sitä golemia. Tuohon mahtuisi jallukolemia. Eikö sieltä tuli purppura. Purppura paholainen. Se meni sitä pääty. Konania. Nyt pistit kyllä mielenkiintoisen. Mä saatan itse innostu siihen. Jaha, se on yhden pääs vai? Ei. Se olisi maksanut. Se olisi tullut 3x3 jallu tuohon. Lähet liippas. Se oli aika kivulias. Se olisi muuten maksanut aika paljon. Sitä harmaat. Tossakin olisi aika komea jallukolemi paikka. No, kappas. No nyt on kans jallupaikka. Ui, siellä on muuten jallukolemi. Löytyyhän se. Ei ollut vaan paljon jallua tällä kertaa. Mutta... ei kyllä saa jatkittua mitenkään, mutta kyllä se 84 maksoi tolleen. Nähtiin ainakin, vaikka ei ollut nyt optimaalinen. En ole ennen nähnyt jallukolemi. Kaikkein kaunein golemi. Kippis vaan. Ensalekin. Oli kyllä jännä striimipäivä, ei tässä mitään. Joo, mitäs mä lupasin tarkistaa sen Thunderstruckin, mä katsoin tässä kohtaa viime. On se täällä. En mä välttäisi pelasta kyllä tällä kentällä. Mut löytyy joo. Thunderstruck 2. Mitä mä halusin pelata? Konani. Keskityn 10 asiaa samaan aikaan. Ei tuu mistään mitään. No. Yes, yes. Legacy of Egypt. Mikä se oli niistä? En muista. Nyt on niin paljon niitä Egypti-pelejä. Muun perinsä se ei välttisi tänään. Sitä on tullut grindattu niin paljon. Lataaks tää? Se missä on se tunnin bonari, niin jo se. Pyramidipeli. Joo joo. En ole vielä ainakaan lupa. €3. Konanoidaan nyt hetki. Kärme silpuksi siellä. Sain rahat takaisin siitä taistelusta. Laine. Tässäkin niin paljon random featureja kyllä.
Kappas bonari. Mikä näistä oli paras bonsu? Yhtään muista. No niin. Käärmeen tappobonari ja varas bonari ja sitten siinä on tarantia bonari. Kolmonen. Kolmonen ja kakkonen. Mitä ihmiset sanoo? Kolmonen. Kolmonen sai nopeammin kaksi ääntä, niin otetaan se. Voi homma konani. Katsotaan tuleeko tästä mitään. Oli liian helppo saada, ehkä se ei maksa. Eikö nyt ne poista sen bonari sieltä? Ne katsoi, sieltä on tulossa 5 000. Kasvappa sinne vasemmalle, no on hyvä. Poroteukka. Täällä kierrätellään massia. Oho. Siinä oli aika hyvä potentiaali. Ei kyllä mitään hyvää symbolia tuossa. Pieneksi näyttää jäävän tätä menoa. En tiedä kierrätyksestä, en mä usko sitä niin hirveästi. Kyllä se sieltä sitten ilmoittaa, kun se on läpi. Vähän on nihkeä bonus. Olisi pitänyt ottaa käärmismonari. Nyt on pakko mennä ihan tonne asti. No, kyllä se 92 heittiä, se nyt ihan sukkaa ollut, tai tämmönen mediocre. Ei, kyllä mä tästä ihan hyvin itseasiassa. Tää on vaan niin randomi. Tässä voi tapahtua vähän kaiken näköistä outoa. Ja se kyllä olisi kaikissa bonareissa ihan potentiaalia. Ei se niin paljon eroa se. Kasikasi Dragon, en ole tuommoiset ikinä kuullutkaan. Ei mitään käry. Tämä on kyllä hyvä tässä niinku tunti 20 minuuttia ja saldo edelleen yliton lähtösumma kierrättäessä. Ei kyllä mitään valittamista. Ja nyt meni läpi muuta. Se on 1477 rahaa. Ja mitäs tehdä? Se pitäisi vähän niinku miettiä kotiutussummaa. Pyritään tätä 2 euroa samalla kuin tuumaillaan. Maahinnasta ostobonari. Koko rahalla. Nyt voi pelata niin isolla panoksella kuin haluaa. Mutta viittiinkö? Hugo ei edes löydy tänne. Joku alaraja voisi kyllä pistää. Täällä ei ole Hugo. No, tiisata. Käärmes löytyi sieltä. Tapahtui vähän kaikkea. Ei se kyllä mitään antanut. Kyllä, nyt on tulossa kotiutus, se on varma. Mä vaan mietin, että minkä pistetään alarajaksi. Vedetään nyt striimi loppuun kuitenkin. Tonni mä nyt ainakin alun kotiin. Tiis, tiis. Hmm.
Katsotaan. Sitten tuleeko sieltä seuraava bonuskin vielä? Tiisa noin monta kertaa. Tiisa edellä. White Rabbitissa on kyllä ihan jännät ostot, siinä on iso potentiaali. Toisaalta sitä voisi vaan koittaa grindatakin tällä kertaa. Lainepa sinne väärinpäin. Heitti parikymppiä sieltä. Tää on tämmöistä striimaajan vastuuta, kun pitää miettiä, että paljon rahaa heittää yleisön viihdyttämiseen. Sneak Arena. Siihen heittää nyt alkuun 1200 alarajaksi. Sitten teillä on viiden rahaa tälleen 250 vähintään. Lahjoita hyvän tekeväisyyteen. Nälkäisille pandoille. Niin no, se on ihan hyvä alaraja, kun se siitä lähetti. Otetaan näin. Siinä on symboliarvo. Olisin yhden bonarin ehkä ostaakin. Sitä mahinaa bonaria mä en ole nähnyt, niin testataan. Joo, se on. Kyllä voi saada random featurella teukka kanssa se, jos sinne tulee se käärme, että sattuu olla hyvä linja, niin kyllä se voi maksaa, mutta se vaatii aika monta tuommoista ihmeellisyyttä, että se osuu hyvin. Siinä on sekin, että se maksaa molempi suuntiin. Että jos siinä saa niin kuin viiden kombon ja sitten siihen saa kertoimen, niin kyllä se maksaa. Tunnusosta. Siinä on 53. Tuommoinen hyvä. Aloitetaan sillä. 53 euron ostobonaari. Testataan mahina. En ole koskaan nähnyt tätä bonaaria, niin ihan mielenkiintoista. Tämä toimii. Tämä 0 euroa. Mitäs nää tekee? No niin, sieltä tuli aika euro takaisin. Nyt ollaan menettämässä vaan 51 euroa. Tässä lähtee. Tuleeko siellä lisäspinne? Muuttuu noin nyt mahinoiksi noin rouvat. Jep. Okei. Okay. Tässä on vähän sama idea kuin tuossa pinkki elefantisesta. Sieltä tuli 2 korttia, se on hyvä. Sitten vaan toivotaan, että vähän kiristää loppukone. Sieltä tuli kortit, hyvä. Päästään partaukosta eroon. Korttia. No siinä on mahina. Se meni pääty. Maksaisiko tämmönen jotain? Jackpot voitto 13 euroa. Kiitos. Platinais 600. No ei, tässä on tännekään rahaa menetetty nämä. Hyvä. No niin, rahat takas. Kaikki tästä eteenpäin ihan plussaa vaan. Kolme korttia tarvii. Enemmän kuin aiemmin. Ja siinä menee taas mahinat melkein päätyy. No, ne totti hiukan ainakin. Kortit lakkas olemasta. Ja taas meni päätyyn. Saako tuolla jackpottia? Paljon niitä tarvii.
Ei riittänyt jackpottia. No riittäisikö tämmönen? Opeinen 12 euroa taas. No kyllä se varmaan sitten sunille tuplana saatiin takaisin. Ei huono. Ja hyvältä vaikuttaa. Joo, ja sitten jos saa paljon kortteja alkuun ja sitten on enemmän kiekkoja, niin onhan tässä potentiaalista loppuvaiheessa, kun ne on kaikki maihinut. Onnistui. Nyt on 1500. Mitä sitä pelaisi? Sakura Fortunesta mä en ole sinut pitkäaikaan bonaari. Mä koitan metsästä siitä joku. Sweet Bonanza. En mä viiti pelkästään bonusostoja eikä tehdä kyllä. Tämä oli hyvä. Hyvä tämmönen välirutistus. Voisin koittaa metsästä sit White Rabbitis bonaari. Mä en ole ikinä sitä Sweet Bonanzas niin hirveästi innostunut kyllä. Jack and the Beanstalk. Siitä tuli eilen 1000. En tiedä uskaltaa koittaa uudestaan. Missä sakuroidit on? Olen nyt aivan kuollut. En mä lähde uudestaan checkiin. Mä oon ihan tyytyväinen siihen, että mä jäin sitä niin paljon voitolla. Mä luvan Sakura-tyttöä tänne nyt. Heitä kyllä haluaa antaa. Kolme Sakuraa olisi se unelma. Sieltä tuli hiukan rahaa takaisin. Hiukan lisää. Halloween Jack. Se on Jack and the Beanstalkerin symboli. En mä tänään ota Garga. Ui ui, jäi yhdellä. Eikö Juuso Maaren monessakin pelissä eläimiä olla? Tuo on vähän vaikea lähteä ton perusteella miettimään. Aina sama hahmo, josta taas uusi kierros tuli. Mennäänkö sitä sirkuspeliin? Rispin sirkus. Nyt yhtään muista. Oli mun suosikki joskus. Mennäänkö sä Northern Skyta? En tiedä innostusko Northern Skyhin tähän kohtaan. Siinä ei Sakura taas yhden päin. Ette nyt halua antaa tuota. Kyllä mä jo ostin bonari. Se on vaan niin iso riski aina. Enkä mä oon sanonut, että mä en ostais bonareita. Kunhan pelaa välillä ihan normaalisti välissä. Sitten kun niitä rupeaa ostamaan montaa putkea, niin siinä kuluu rahan hiekki. Jos menee huonosti. Jos
Mä koitan metsästä sitä White Rabbit Ponaria aluksi ihan orgaanisesti. Jos se ei anna, niin saatan nostaa. Thanks, kompromissi. Sakura ei näyttänyt olevan hyvällä tulla. Kiitos, Pasi. Toivottavasti muutkin saa rahaa ulos näistä touhuista. Se on aina jees. Ei tule helposti, Juso. Se on tosi vaikea sen. Tää on kunnon bonuspanttaajapeli. Vähän niin kuin kaikki PT-ketkun. Työn ja tuskan takana. Kerran on saanut normaalisti. Se on varmaan, kun kaikki on kasinolla tällä hetkellä. Lisäksi tässä on tosi hyvä potentiaali siinä Bonarissa, että... Kannattaa Nilsson ottaa peluriin yhteyttä. Pistää tilit kiinni siinä kohtaa. No, se lähti piippu pöhisemään. Mitäs meinas? Tuleeko sieltä lisää? Ei tuu. No, ysi tosu. Kuningattaro tännekin. Eli parikymppisi. Siinä oli kaksi pupu. Kello kliksattama. Kaksi kuningatta riittää. Ei oo ikinä kuningattari sit kun saa vaelteen. No tostakin on kaht versiot, että jotkut on sanonut, että näiden kattominen helpottaa pelihimoja ja jotkut sanoo, että se vaikeuttaa. Se on ihmisestä kiinni varmaan. Mut joo, jos siitä tulee semmonen fiilis, niin kyllä kannattaa jättää vähemmän. Kappas. Mikäs se sieltä mätkää, että siellä onhan kuningatar. Tulis tämmönen maksaa. Ei tullut puput, mutta kyllä se tuonne pikkuhitti tuli. Doori. Joo, no se on vähän tämän profa-ideana, että koitetaan näyttää ihan niin kuin pelaajan näkökulmasta, että miten tämä menee. Kyllä ne kaikki häviötkin julkaisen. Joo, toi pätkäs toi Twitchi mullekin. Nyt näyttää toimivan. En tiedä mikä lagipiikki siihen tuli. Vieläkö lagaa vai rupesko toimimaan? Rupes toimimaan, okei. Okay.
En tiedä, siellä joku pätkäsy tuli. Hyvä homma. Mennään tänne kulutakkarahan. Tässä on tosiaan vain kolmella rullalla noita pupuja. Jos 2 eurolla ostaa bonuksen, se on 200 €. Siitä voi ottaa vähän osviittaa bonuksen hyvyydestä. Ei tuu pupuja. Joo, ja sitten jos on akkontit kiinni vaan. Ei tuossa kohtaa kannata. Tuskan takana tuo pupun metsästys, että se varmaan ostamiseksi menee. Joo, sieltä tulee ihan hyvin neuvoja chatissa. Sieltä. Se on kohta pakko nöyrtyä ostaa ponsu. Mieli tekisi vaan grindata sen bonari mieluummin. Se on kyllä niin vaikea. Hyvät tiisaukset oli. Iltaa, Vesa. Sulatakaan. Joo, jos se nyt pösäyttäisi vähän hitteet. Heitti parhaaseen paikkaankin noin. En olisi kyllä parempaa keksinyt. Perimmäisen kulman. Jaa. 50 euron bonari. Ostais semmonen, katsotaan kuinka käy. Klak. Joo, tää on bonarin metsästyspeli. Tai bonusostopeli käytännössä. 79 saa vai. Katsotaan. Sit vaan kakkua pöytään. Niin. On tässäkin aika pahat rölläysmahdollisuuden välillä. Kakkua. Ei lainkaan kakkua. Näyttää siltä, että tulee nolla bonus. Ei täällä ole kakkua lainkaan. Se on yleensä vähän merkki siitä, että ei mitään tulossa kyllä.
kakut poistettu pelistä. Sieltä löytyy yksi sinne. Meillä on vaikeaks mennä saada rahat takaisin. Tää on aika riskiä touhua tää bonusostaminen. Yleensäkään näin. Muutama kympin menetys. En tiedä paljon noita tarvii, että saat on lisää kiekattusta. Kymppiä miinukselle suunnilleen. No maksaisiko se nyt jotain takaisin? Koot. Puolet hassas. No ei se ole pahin mahdollinen. Jees. Siirrytään seuraavaan. Siinä on nyt jo kaksi bonusostoa. Snakkeleiri. Tää on mitään mielenkiintoista uutta. Neonrasia pari kertaa ehdotettiin. Mä en oo mun mielestä tätä koittanutkaan. Kuitas tätä? Oli kyllä jees striimi. Mukava päästä näin paljonkin plussalla pois. Harvinaista herkkua. Tää oli veikkaus eksklusiivi vai? Jännä. Potentiaalinen vai? Katsotaan. Sano dollarit tekee. Muuttuu symboleiksi. Tuolla on 10 euroa. Muheva jackpot. Ei vielä tullut hitin hittiä. Mitäs tästä olisi tarkoitus voittaa? Se tuli eka osun 3 euroa, no niin. Bonariin pitäis varmaan päästä, että näkis. Aika paljon kyllä jättää deadspinniä. Jes, saipä. Kiitos moderoinnista. Huomenna nähdään. Tulee joku osuma. Euro. Toistaiseksi se on vaan yllättänyt negatiivisesti. Tuossa tuli vaihelti. Oikein sytytä. Tässä tuli parikymppi takas, okei. Okay. Se on vähän turha paljastanut, että sieltä ei voi tulla itse. Tämä on ärsyttävä, että se näyttää noin nurkka. Palatkin tuolta.
Ei löydy free spinnejä. Onko myös dollareista löytyy spinnejä? $10, 50 tonnia. Mitä nyt oikein syntyy? Mennään 1,300. Ehkä te vielä yllättää. Niin paljon erilaisia symboleja. Vähän vaikea saada osumaan mitään. Tästä luukki ihan okei. Ja futuristinen. Siitäkään mitään. Vaillit jos sulla jees. Paljon nyt dollareita tarvii, että saa noita jackpotteja. Vai tuleeko se edes noista dollareista? Northern Skyline. En tiedä. Voisi sekin olla ihan hauska lopetus. Nostetaan panosta pariksi. Viimeinen. Pitää kyllä oikein vakuuta. Northern Sky. Otetaan tää viimeiseksi peliksi. Toivottavasti menee paremmin kuin Wild North. Vaatii Featuren, okei. Okay. Selvä pyy. Jos tulee nyt hittejä, niin nostetaan lisää, jos ei tule hitteen, niin nostetaan 1,200. Joka tapauksessa poistutaan voittajina. Sieltä. 3 euron panos. Sitten tietty pelkkää deadspinni. Eikö se pöllärryt löyty? Ei löydy lisää. Platsakes olisi tietty onnistunut. Raakadepolla. Näytäpäs bonaarivoimaa. Ruututeltain kultasporo. Tässä pelkää deadspinni. Kai, se toimii näinkin. Kettuja. Hyvä. Kettu 7. Kettu 7 olisi varmaan hyvä internet-nickname. Joku se mikä vaan rupeaa maksamaan, jos on ruutu tänne. Pikkusymbolitkin. Bonukset ei tee mitään, mutta kun katko linjoja tänään. Quickspinni on ollut kyllä tosi ahneella päällä. Jos nyt on tässä bonus. Porot on toinen, mitkä katkoo linjoja.
turhiin joutuuksiin. Ei ne koskaan mene linjaa. Kumpikaan näistä ei tartu. Nostaa ihan 5 €. Ei auta kuin korotus. Heti tuli kettuja. Rahat takas. Mito on se Northern Sky Bonari sieltä? Joku saisi kyllä käydä deletoimassa noin porot tästä. Piru ärsyttäviä. Meni sieltä vihreät alkuun. Näytäs nyt hiukan. Just näin. Sitten vaan yksi kerrallaan ruutu täältä. Just näin. Esimerkillistä. Lisää vaan. Ei. Ei se tajunnut ideaa. Turpiin tulee Northern Skyta. Ja viime. Jees, siinä on vielä yksi 80 sentin yritys. Ja siinä se oli. Ei mitään. Meitsi nappaa 1 200 ulos. Ei mitään valittamista. Tämä meni aika hienosti tää striimi. Saatiin kierrätettyä ja tarkalleen sama summa lopussa, mitä oli alussakin. Ei mitään. 1 200 kelpaa. Mä menen miettimään, että mitä mä tämmöisellä teen. Kiitos kaikille katsojille ja uutta depoa sisäistä huomenna kello 20:00. Sinne vaan. Moro moro.